Hei! Tämä video ja pian näkemäsi taulukko osoittavat, miten voit edetä tehokkaasti ja suunnitelmallisesti. Katsotaan pian hieman tarkemmin tätä taulukkoa. Ymmärtämällä sen sisällön voit edetä määrätietoisemmin ja nähdä toimintasi tulokset sekä valistaa tiimiläisiäsi etenemään tehokkaammin. Yhtiö kannustaa meitä tavoittelemaan Achiever-asemaa ja monistamaan sitä tehokkaasti. Valitsemalla aloituspaketin toimintasi muuttuu merkittävästi. Ei siis ole yhdentekevää, minkä aloituspaketin valitset. Tee itsellesi paras valinta. Erilaiset olosuhteet Suomessa, Venäjällä tai vaikkapa Afrikassa voivat vaikuttaa valintaasi. Ensimmäisessä keltaisessa sarakkeessa on tiimiensä johtavan partnerin valitsema aloituspaketti ja sen mallin monistaminen. Violetissa sarakkeessa on eriteltynä bonukset, joita jaetaan kertyneen volyymin perusteella. Vihreään sarakkeeseen on laskettu kuukauden kuluessa saavutetut palkkiot. Mitä halvemman paketin valitset, sitä enemmän sinun tulee sponsoroida ihmisiä mukaan saavuttaaksesi Achiever-aseman. Executive-pakettia monistava johtaja sponsoroi 4 henkilökohtaisesti ykköstasonsa saavuttaakseen Achiever-aseman. Pro-pakettia monistava sponsoroi henkilökohtaisesti 14 ja Basic-pakettia monistava 46 saavuttaakseen Achiever-aseman. Mikä vaihtoehto tuntuu sinulle sopivimmalta? Violetissa sarakkeessa on palkkiot laskettu lokakuussa syntyneiden pooliosuuksien perusteella. LEP eli Leader Expansion Poolin tuotto oli noin 56 €. PEP eli Business Expansion Poolin osuus oli reilut 7 €. Ja 250 € leverage-bonukseen ovat oikeutettuja ne, jotka rakentavat ensimmäisen 30 päivän kuluessa Achiever-aseman. Ensimmäinen päivä on se päivä, jolloin he ostavat aloituspaketin tai jonkun pienemmän huutopaketin. Executivet saavat tämän bonuksen cash-lompakkoon ja muut saavat sen pevilompakkoon, jos eivät ennen saavuttamistaan korota itseänsä executiiviksi. Syklejä tulee joka tapauksessa 5, kun jäsenet sijoitetaan oikealla tavalla vasempaan ja oikeaan jalkaan. Koska aloituspaketeissa on eri määrä huutopaketteja, promobonus vaihtelee melkoisesti 9 € aina 90 €. Vihreä sarake osoittaa, kuinka eri paketeilla voi ansaita eri tavalla, vaikka saavutettu volyymi on lähes kaikilla sama. Mieti, millä paketilla haluat toimia ja ryhdy monistamaan sitä kasvamaan tiimiisi. Luonnollisesti jokainen voi tehdä oman valintansa ja valita paremman tai huonomman paketin kuin sponsorinsa. Yleensä ihmiset valitsevat saman tai halvemman paketin kuin heidän sponsorinsa. Mieti, minkälaisen esimerkin annat tiimillesi. Kun 2 tiimistäsi tekee saman kuin sinä, saavutat 1 tähden johtaja-aseman, jolloin palkkiosi ovat huomattavasti suuremmat. Kiitos ajastasi ja toivotan sinulle menestyksellistä konlikusuraa. Moi moi!